Termos ja tervetuloa Tekniikkaluolaan. Nyt arvostelu Samsung Galaxy S22 Ultra-laitteesta. Tervetuloa mukaan videoon. Täällä on tekniikassa tällä ääni vähän maassa, mutta ei anneta sen häiritä. Pieni disclaimer tähän alkuun. Tällä hetkellä mun mielestä Samsung Galaxy S22 Ultra on paras Android, mitä tällä hetkellä on markkinoilla. Mutta ei se täydellinen ole, niin kuin ei koskaan mikään laite ikinä ole ollutkaan. Mutta katsotaan vähän plussia ja miinuksia tässä arvostelun aikana. No otetaan ensin nyt se kaikista selvin asia alta pois. Tämä uusi S22 Ultra -puhelin on käytännössä kuin entisaikojen Note. Tästä löytyy kynä, jota voi hyödyntää tämän laitteen käytössä. Ja muutenkin tämä on muotoilultaan hyvin notemainen laite. Eli tässä kävi niin kuin uumoiltiin, eli Note-sarja on nyt sitten kuopattu. Ja käytännössä Foldit jatkaa sitten sitä tietä. Ja tämä S-sarjan lippulaiva nyt sitten ottaa tämän Noten manttelin kantaakseen. Noin, nyt kun se itsestäänselvyys on saatu alta pois, niin jatketaan itse arvostelun parissa. Jos otetaan ensin toi kynä tuosta käsittelyyn. Mulla on itsellä samanlainen fiilis, kun mä otan tämän tyyppisen laitteen käyttöön, missä on toi stylus tai kynä käytössä. Et mulla on semmoinen jotenkin hieno ajatelma, että nyt mä käytän sitä paljon, mä allekirjoitan sillä dokumentteja ja piirrän ja teen kaikkea. Mutta ei. Mä en sitä niin kuin omaan arkeen, omaan käyttöön ole kyllä saanut jotenkin järkeistettyä millään tavalla. Et joo, mä kokeilin tuossa esimerkiksi yhtä sopimusta allekirjoittaa tällä, ja sitten totesin, että mun on kuitenkin helpompi tehdä se tietokoneella. Mulla on siellä digitaaliset tallennetut allekirjoitukset sun muut valmiina, niin se oli vaan jotenkin helpompi tehdä sillä, kun sitten tällä ruveta täyttämään sitä dokumenttia ja muuta vastaavaa. Eli mä en itse omaan elämääni ole saanut lisähyötyä tuosta kynäoptiosta, mutta mä tiedän ihmisiä, joille se on oikeasti ihan näppärä. Eli mun mielestä se on hyvä, että se on saatu mahdutettua tänne ja kuitenkin saatu säilytettyä esimerkiksi toi akun kapasiteetti semmosena, mikä se on. Eli hyvä optio, vaikka mä nyt en itse sitä niin hirveästi olekaan tässä käytellyt. Mä tykkään älyttömästi tämän laitteen muotoilusta. Tää on omaleimainen, tää on mun mielestä paljon siistimpi, mitä noin muut S-sarjan laitteet. Mun mielestä ne on ehkä vähän tylsiä ja tässä on vähän tämmöstä niin kuin särmää. Tämä on tasainen molemmista päistä, reunat on pyöristetty, vaikka mä en sinänsä pyöristetystä ruudusta tykkää, mutta mun mielestä tässä muotoilunsa puolesta se toimii hyvin. Ja mulla on aika vähän ollut virhekosketuksia ton näytön kanssa. Joskus välillä tohon reunaan vähän lipsahtaa joku ja sitten tapahtuu jotain, mutta yllättävän vähän kuitenkin. Mutta sitten tämä koko. Mä ymmärrän sen, että lippulaiva, se on suuri ja mahtava ja kaunis ja mitä kaikkea. Mutta mä niin toivoisin, että Samsung lähtisi kokeilemaan rohkeasti tämmöistä Sony-maista lähestymistapaa, mitä niilläkin on Xperia 1 ja 5 -sarjojen kanssa. Eli käytännössä samat speksit, mutta puristettuna pienempään kasaan. Ettei se olisi semmoinen vesitetty versio, niin kuin esimerkiksi noissa vanhoissa Noteissa. Eli että se pienempi olisi vähän semmoinen, esimerkiksi kameroltaan vähän köpösempi versio. Niin tästä semmoinen 6-tuumainen kone, mutta samalla teleskooppikameroilla muilla, mä en edes tiedä, olisiko se käytännössä mahdollista. Todennäköisesti olisi, mutta se olisi siisti. Sitä mä lähtisin niin kuin varmaan kirkkojen hakeen tuolta kaupasta. Eli itselle tämä koko luokka on ehkä vähän iso, verrattuna esimerkiksi S21 Ultraan. Siinä ei paljon leveydessä eroa, mutta kuitenkin sen verran, että se S21 Ultra oli mun mielestä mukavampi kädessä. Mutta muuten kyllä, muotoilultaan ja muuten, niin oikein hieno laite. No näyttönsä puolestaan tämä nyt on taattua Samsung-laatua. Samsung tekee parhaat näytöt tällä hetkellä kyllä. Älypuhelin puolella, tässäkään ei mitään valittamista, adaptiivinen 120 Hz AMOLED-näyttö, niin onhan tämä nyt, onhan se hieno, ei sitä mihinkään pääse. Akun kestollisesti mä olin ehkä pikkusen ristiriitaisissa tunnelmissa. Mä en tiedä, johtuuko se sitten mun tuosta 5G-liittymästä, että elänkö mä jotenkin täällä 5G:n reunamilla, että se syö sitä akkua. Mä huomasin, että valmiustilassa
toi on hyvä, toi akun kesto, mutta sitten heti kun tätä ruvetaan käyttää, niin mä olisin ehkä toivonut pikkusen parempaa suoritusta. Mutta sitten taas muiden arvosteluja, kun on lukenut ja katsonut, niin siellä taas on saatu hyviä akkulukemia, akun kestollisia sellaisia, niin mä en sitten tiedä, että onko se jotenkin juurikin ehkä huonoista mobiiliverkoista tai muista vastaavista kiinni. No sitten kun taas akusta puhutaan ja latauksesta, niin laturiahan tässä ei tule mukana, eli se täytyy ostaa erikseen. Ja Samsung kuitenkin jää noiden pikalatureiden vertailussa selkeästi muutamista kilpailijoista jälkeen. Jos sä oot vaikka tottunut OnePlusan tai Xiaomin pikalataukseen, niin kyllä tää tuntuu hitaalta. Mutta on se silti suhteellisen nopea. Ei markkinoiden paras, mutta ihan käytettävissä. Ja sit kuitenkin toi langaton lataus löytyy, käänteinen langaton lataus. Et ihan monipuolisesti tätä pystyy sitten kyllä lataamaan ja käyttämään lataukseen. Ohjelmistollisesti Samsung tällä hetkellä tarjoaa kyllä One UIn kanssa semmoista hyvää käyttäjille, että oksat pois. Tähän ja vanhempiinkin Samsungin lippulaivoihin on kyllä napsahdellut noi tietoturvapäivitykset kuukausittain todella hyvin ja todella jämäkästi. Ja muutenkin Android 12 siirtymä näiden kanssa, niin ei mitään ongelmaa. Ja Samsung tarjoaa tällä hetkellä todella hyvän päivitystuen laitteilleen. Eli jos sä arvostat hyvää ja toimivaa softaa ja pitkää päivitystukea, niin Samsung on ehdottomasti tällä hetkellä yksi vahvimmista vaihtoehdoista sun harkittavaksi. Tällainen kamerakokoonpano on ihan selkeästi tällä hetkellä paras, mitä Android-puolelta löytyy. Mun mielestä se on monipuolisin, se tarjoaa todella laajan käyttöympäristön, eli ihan pimeästä valosaan asti. Tää ottaa tosi hyviä kuvia, tosi hyvää videoa. Käykää kattoon toi hämärän rajamailla video. Se on kaupallinen yhteistyö Samsungin kanssa, mutta siinä ei kuitenkaan ole käytetty mitään kikkakutosia tai muuta, vaan kaikki se materiaali on kuvattu käytännössä tällä ja S22 Plusalla. Niin sieltä te sen näette, että miten nämä kamerat oikein käyttäytyy. Tällä hetkellä Samsung Galaxy S22 Ultra on parasta, mitä Android-puolella on tarjota. Toki on tällä hintaakin, mutta jos sä olet harkitsemassa puhelimen hankintaa pitkäikäiseksi sijoitukseksi, niin kyllä mä uskaltaisin veikata, että tämän kanssa sä tuut olemaan ihan tyytyväinen. Toki kannattaa katsoa ihan mielenkiinnosta, että mitä esimerkiksi S21 Ultra, mihin hintaan sitä irtoaa, koska siellä on suhteessa vielä ihan pätevää speksiä ja saattaa irrota ihan hyvää rahaa. En tiedä. Mutta ei ollenkaan huono vaihtoehto. Tässä oli tää video. Jos tykkäsit, niin yläpeukku ja tilaukset ja semmoset, ne on ihan arvostettavia juttuja. Ei muuta kuin nähdään ensi videon merkeissä. Karri kiittää. Ja kuitenkin.